Muotikuution Fashion hauska pasta. Kuulin Facebookin kautta ja se kuulosti kyllä semisistiltä. Eli lippuja mulle piti please. Olen Oona 21 ja parista. Asun Meltsissä ja stadi on mun huudia, mutta kesällä ois kyllä aika siistiä nähdä muutenkin Suomea. Mulla on rytmitajua, enkä näytä myöskään kauhean paljon lippuja mulle, kitty please. Joo, elikkä moi, mä oon Oona ja toi Fashion House-tyttö kuulostaa oikeesti kyllä aika unelmalta. Eikä muutenkaan koko kesä festareilla oleminen kuulosta mitenkään kauhean pahalta. Elikkä toivottavasti nähdään siellä.